Tervetuloa tähän syysterveistä rokkikseen. Mä oon rakentaja Rane. Tai Raunohan mun oikein nimi oli. On aika omituinen olo, kun ei yhtään vasaraa eikä sahaa tässä nurkilla. Me ollaan lähdetty tämän Arstan kanssa tihvien miehen kanssa vähän lomailemaan. Ja mä toin sen tänne Etelä-Huvikeskukseen. Se on ollut koko viikon tukkasilmillä tossa. Semmonen homma. Se on työttömänä, niin se kerkee täällä vähän reissailla. Ja ei olla yhtään kyllä paukutettu puuta eikä sahaatu eikä höyläilty. Että ihan viihteen merkeissä. Opin sen kyllä eilen rakentamaan tämän rapakan rapulan. Onko lanttu hellänä? On vähän vielä. Se taitaa pikkusen vielä vislaa. Oh. Joo, mutta ei sinä mitään lähetä terveisiä. Muista sanoa, että meillä oli vesikootterit lainassa yksi päivä. Meillä oli vesikootterit yksi päivä lainassa. Mä haluaisin äiti Arskalle lähettää terveisiä ja isi Arskalle terveisiä. Ja sitten mä haluaisin mun Arska siskolle lähettää terveisiä. Sitten mä haluaisin vielä mun Arska veljille ja Arska tädille ja Arska enolle ja Arska serkulle lähettää terveisiä. Ja Arska kissalle ja Arska koiralle. No niin, no siinä oli Arnoja kerrakseen. Mä voisin lähettää mun roidille tuolle puutarha peralle terkkuja, että pahan sauna lämpimäksi. Kun me tullaan, niin vaksit lentelee ja tuut sitten rätkellä hakemaan meitä kentältä vaikka räntäsateessa. Mitäs nyt? Eiköhän lauleta, livauteta, Manolo panee humpat soimaan ja ruvetaan huutaa. Syysterveiset.